Jaha, no niin. Tässä nyt on kupariputki. Tämmönen 30 senttiä ja 10 senttiä ja sitten ihan tavallinen muoviputki. Jotain sähköjohdon jatkopatkia ja näistä tehtiin tämmöiset kaksi pyssyä, jotka sitten pyörivät vapaasti tällä kädessä. Pidetään kättä suorassa näin. Ja tällä tänään sitten löydettiin vesiputki ja mä nyt yritän näyttää, että toimiiko tää oma tekele. Tää taitos meni vähän nyt liian jyrkäksi, että pitäisi olla kuulemma vähän loivempi tämä, mutta kokeillaan. Eli ollaan haarukoitu nyt, että putki menee tässä nurmialueella jossain kohtaa. Ja nyt rupesi kääntymään. Ja tää on sama kohta kuin päivällä, missä oletetaan, että menee linja, jolla on merkitty tähän. Taas sama juttu. Meillä on merkitty tähän punaisella maalilla. Et siinä menee linja ja useammasta kohdasta niin aina reagoi samalla tavalla, rupeavat kääntymään. Ja nyt meillä on 2-3 kohtaa sitten, että mistä ollaan löydetty sitten, että nämä rupeaa reagoimaan ja kun ruvetaan katsoa, niin tässä on edellinen merkki ja vedetään suora linja seuraavalle merkille. Ja jos tästä jatketaan, niin tossa löytyy kasvillisuudesta pieni aukko. Ja aukosta mennään tien toiselle puolelle. Kävellään ihan suoraan. Samaa linjaa. Hypätään ojan yli. Ja kun tullaan tähän kohtaan, mikä on suoraan, niin tässä on merkattu runkoverkosta venttiili. Niin sanotaan nyt tällä 95% nyt ainakin, että tää olisi meidän putken kulkureitti, josta sitten ruvetaan kaivamaan aukkoa. Näin. Aika jännä, että tämmönen kupariputkisysteemi toimii. Tämmönen. Kuka osaa selittää, että miksi se näin toimii?